Ei vitsi, miten näitä taas siunaantuu tänne monta konetta yhtä aikaa. Tuntuu siltä, että se oli ehkä tiimityöskentelyä heiltä. Ei mitään, tuli semmonen fiilis. Vähän tuli, mutta ei paljon. Ja vääräsinko mitään? Napsista! Tough luck. Lightning spotted. Enemy engineer in the area. Spotted a hostile ATV. Got a hostile max in the area. Holy shit. Melkein hyppäsin alas kalliolta. No. Tulehan nyt ammuskelemaan sieltä. Mister ammuskeli. Ammuskeleeko tai ottaa tyyppiä vai ammuskeleeko se muuten vaan? Headshot! Katohan. Galaxy ajaa tähän meidän yläpuolelle. Hostile in the air. Eyes on enemy aircraft. Enemy gunship in the area. Se on hienon näköinen toi, kun joku käyttää flaret ohjautuvaa ohjusta vastaan, niin se jotenkin kääntyy siitä vaan melkein 90 astetta ylöspäin, se ohjus lentää vaan tuon taivaalle. Kuulostaa mielenkiintoisen laiskalta koodaukselta. Mm. Se on vähän niin kuin, tää on vähän huono heitä. No heitä se yli kartasta. Sillähän se lähtee. Et se voi vaan niin kuin tuhoutua heti vaan. Pju pju pju. Siellä on Dutsoni. Sielläkin on Dutsoni. Eipä se edes tippu. Hostile light assault trooper spotted. Ei vitsi. Oikeesti. Tästä meni 1/3 meikäläisten liberaattori yli, että mä vaan laitoin siihen, että request transport. Sit se ajaa tänne näin kohta, mulla on selkä sinne päin. Ja sit katoin käänne, niin se tulee väärinpäin, laskeutuu tähän mun viereen. Ei vitsi, mä tein yrittikö se oikeesti vai tuliko se vaan keppaukkuja vai mitä se teki, mutta en... Mielenkiintoista. Joo, kyllä tää pulttilukkukin kyllä vaatis enemmän harjoittelua, jos tätä haluais oikeesti käyttää. Silleenhän jotkut on käyttänyt sitä, mitä olen katsonut YouTubesta videoita, että ottaa siihen niin kuin pienimmän mahdollisen zoomin, mitä löytyy, ja sit lähtee silleen selän taakse infiltroimaan tai sinne niin kuin vihollisten sekaan. Se on kuitenkin lähietäisyydeltä päähän tosi, tai niin kuin edelleen se päähän one shot killia. Sit kaksi tappoa, vaikka asuisi huonomminkin. Niin, että rätkii vaan lonkalta. No ei se mikään huono idea. Mielestäni se oli ihan mielenkiintoinen konsepti.
Siihenkin voi ostaa vissiin sen suppressori, että ei näy kartassa. Se on ihan hyperpaska. Mitä tarkoitat? Tuo ihan törkeen ballistisuuden tähän. Ei enää niinku osu kaukaa yhteen mihinkään. Niin joo, ei kaukaa, mutta jos silleen lähelle lähtee, sitä tarkoitan. Niin, se on kyllä ihan totta. Mulla on tätä ollakin tässä. Olisikö ihan huvikseen ottaa semmonen joskus kiinni? Vitsi. Sä oot siis ostanut suppressorin siihen. Pulttilukko. Joo, no kun mä ajattelin, että se on siisti, mutta kun se oli niin paskaa. Se oli ensimmäisen ostoksen. Totta helvetissä. Et näy kartassa ja pystyt ampu tehokkaalla rifleillä. Se on ihan helvetin hyvä. Noin niinku konseptina. Niinku mulla on tuo Artemis. Kiitos. Niin, eihän mulla oo mitään kiikaritähtäimiä tässä. Ei minkään kokosta. Mä ammun tällä defaultilla. No onhan sekin kiikkaritähtäin kuitenkin. Täh? Miten mulla ei muka tähän? Okei, siis mulla ei oo näköjään V10. Kun mulla on se Spectre. Se sarja tuli pyssyversio. Pitäisikö ottaa se ja lähteä tonne hipparaamaan? Vähäks jänne. Sitten pistetään vähän enemmän kirkkautta. Näyttöhön. Voisi jopa onnistuakin. Onks tää muutenkin ihan bad fuck? Pitäisikö me ottaa vaan suuntikkoa ja lähteä tulemaan sinne? Tulemaan minne? Sinne alaspäin, kun mä oon täällä aika mielenkiintoisessa paikassa. Mä en tiedä, pääsikö pois. Mä niin tuolla jo. Ei ilman performanssia ainakaan pääsis pois. Pääsikö mä senkään kanssa? Tää nimittää aika sneakki paikka viettää hyökkäyksessä tuo suuntikka. Kestäisköhän tästä mennä alas? Joo, vielä jos sais vähän katoa volyymiä sinne niinku, että ois joku squadin verran porukkaa. Upsista! Niin, sieltä vois saada singolla ihan ikäkylää. Hyvin tiputettua vihollisiin. Onneksi ei oo sitä edelleen, että suoraan räjähtäis, kun heität katolle, koska muuten mä oisin vähän kuoltussa. Mä ajoin täältä suoralta kalliolta alas nokka ääntä, niin sehän oli sit katolla. Mitä helvettiä? Nyt olisi kyllä aika paljon lähempänä. Mitä sä mussutat? Oletko sä vieläkin sillä lentsikalla? Joo, kyllä mä kuolin tuossa kertaalleen välissä, mutta otin uuden. Kuoli kai se. Kai se kuoli. Oi, ai niin joo, kun ei voi enää diploida, kun siellä on idiotit ajanut mihin sattuu. Tulessa. Tipu. Yes. Ehkä huonoin kuski oli siinä ikinä. En varmaan ikinä ajanut lentsikalla tuo tyyppi. Mietin mikä fiilis sillä on. Kokeilla sitä lentsikkaa sit silleen. 6000 ihmistä ampuu sitä boksa. Okay, joo, nyt loppu tää sniikkailupaska. Tästä näin vaan. Hupsista. Mä hieno tonne alas tästä. Mä voin paska. Vai paska! Sit mennään all the way, cool. Ui vitsi! Vitsi, että oli lähellä, etten delannut tohon omaa koneeseen. Onko siellä lentsikka munkin takana? On. Thank you. Ai
Ai vitsi, se oli Frank Mite taas. Frank Mite. Frank Mite, kyllä. Vitsi, mä en edelleenkään ymmärrä tätä tieliikennelakien mukaisia ajoneuvoja täällä. Kun... Onko sulla deployattu sinne? Ei, mutta voin mä deployata. Noin. Ei kun, oota se kun, tää mennä ihan milli eteenpäin. Noin. Onko siellä mitään kiinnostavaa? On täällä tyyppejä, me ollaan vähän niinku hyökkäämässä tässä. Insinööri meinas tulla räjäyttämään minun auton. Tajan olla liian kaukana, kun en pääsi. Jos ajat, kuule ihan pikkasen etelään, että se on siinä Tavarits Tech Plantin puolella, niin... Mutta kun... Ne on deploya sinne toiselle suntikalle, jos sä näet sen. Koska tää on ihan rajalla. En mä voi oikeastaan deployata lähemmäs. Siis niinku niin jo, siinä on toinen suntikka ennen sitä. No pääset siihen hokkiin tohon noin. No vittu pääsin, jos on pakko ajaa sen. Tuu 100 metrin päässä. No musta tuntuu niinku, että viereiseen tämmöseen heksa alueeseen pystyy deployaamaan, mutta ei pitemmältä. Siihen niin. Pääsisköhän nyt? No, päästä. Ei päästä. Kai olen liian kaukana. Ai, fuck. Mä oon ihan koko tukikohan ammuttavana. Hyvä kun... Tänään mä oon lennellyt koko ajan, että tää on vaan juoni. Herkistä. Hetkinen, tästä tulee tankki minun viereen, mä saatan tehdä paniikki lähetystä. Moi hevi tankki! Mitä kuuluu? Mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt pitää mennä karkuun. Älä ammu niitä mielellään. Älä ammu niitä ka... Moi vittu. Tää on ihan parasta, kun yrität mennä piiloon ja sit on joku maailman idiootein tyyppi mukaan. Ei ammuta niitä kaikkia tyyppiä täällä. Ja sit se jää vielä siihen paikalle. Ai mihin se meni? Mihin se? Oho, se suntikka meni pois. Ja nyt mulla on se aselaatikko. Voi helvetti, kun mä ajattelin, että mä nyt pystyn ninjaamaan tänne niitä fucking miinoja. Eikös mitään. Noin. Eikä täällä oo missään sit suntikoita oikeesti. Hetkinen. No ei tuo ihan kunnossa. He's fine. Tavrits Depotille. Menen minä. Tavrits Depo. Mä niinku ne ampuis noita tyyppiä. Otetaanko liberaattori? Otetaanko flash? Flash? Gordon. Otetaan infiltraattorit kumpikin ja otetaan flash. Ui, täältä saa MacBurgereita. Menisitkö semmosen? Joo. Missä sä oot oikein? Tavrinsilla. Tuolla noin, depos. Otitko HE vai FPC-tykin? Supertankkitykki. No, mitenkö mä pääsisin sinne kätevästi? No, lentokoneella. Voi tehdä semmoisen itsemurhaisku. Liberaattorilla päästä. Maahan ampuva yksilö pitkästä aikaa. Onkohan täällä vihollisia vai ei? Voi helvetti! Se olisi tippunut se. Täällä on ihan kauhea vyörytys päällä. Ai täällä Tech Plantilla. Täällä etelässä.
eteläpuolella Techplanttiin. Aijaa. Hetkinen, oliks tää miina tai joku? Au! Au! Älä kuole, nää tulen auttamaan. Voi ei, Lukko! Lukko, my old nemesis. The Lock. Jep. Jep. Ai. Mitä on tekeillä? Mitä mä teen on kans ihan hyvä kysymys. Vastauksena siihen mä ajan tällä rallia. Eihän tällä voi mikään mennä huonosti. Näkymätön flässi. Ei ollut tarpeeksi näkymätön. Missä olet? Haisat ihan siellä ja... Joku voisi ampua sieltä ne ilmatorjuntatykit. Ei pysty. Ajaa hirveetä rallia täällä. Hieman nolo kuolema, ajoin kaveri yli ihan tyysti. No on kyllä aika nolo. Itse sanon kaikki ne tykit siellä ylhään käytössä. Se hankaloittaa elämää. Au. Mutta jos lentää tarpeeksi lähellä, niin se ei haittaa. Mutta haittaa, jos siellä on noita... Au! Joo, noi on noin maatykit aika tehokkaita. Newsflash. Et kai kuollut? Ep. Oliks se jep vai en? Ep. Hyvä. Hyvä, en. Oliks se jep vai en? En ihan ollut varma, että kumpaa sanoin. Oi, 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 nyt napso. Joo, tee toimii enää tuo kartta, zoomi. Pääsiks täällä tonne kivasti tonne päälle jotenkin ajelle? Ui, pääsiks mä tästä? Pääsin. Hyppi. Askel, askel, hyppi. Askel, askel, hyppi. Huh. Osuivat minuun semmoisella isolla maatykillä, mutta vielä selvisin siitä. Miten sä kestit mukaan? Se ei ole one shot, se menee vaan punaiselle. Vaan punaiselle. Mm. Niin eihän se lentokoneella mitään tee. Vedin vaan saman tien maahan ja... Sitten tota... Ei kun tapoit vielä kaksi riiveriä. Vasta laskeudu. Sillähän se tarina kannattaa kertoa. Sinä tuli niin kiire oikeesti, ettei kerennyt kuin enää kaksi riiveriä ampumaan alas. Tiukalle menikin. Nyt tuli joku nerlikyytin. Kai sä heität sen pois sitten, kun mä täältä pääsen. En mä nyt oikein tiedä. Katsotaan, miten hyvä toi nerli on. Oli kummanakin päivänä töissä lauantain sunnuntaina. Oli tänäänkin töissä? Joo. Kuinka tehokkaita on viikonlopputyöpäivät siinä vaiheessa, kun on ollut jo valmiiksi aika monta päivää? Erittäin. Sait aikaiseksi siis. Taas se tapahtui. Niin ja välillä samanlaisessa tilanteessa aina korva. Ihan samassa kohdassa. Katoin, hei tuollahan kääntyi, löi toi tykki tänne.
Joku ampuu, joku ampuu. Oi vitsi. Singolla minut läsäytti. Missä asat sillä puolella? Joo, sinä on sun tikka ihan sun vieressä. Mä voisin tulla kyytiin jostain tosta, jos onnistuu. Onko tiukka paikka? Joo, vähän sen. Tässä on häpeininkiä. Mä oon just tässä kiviseinän toisella puolella. Mä voin kyllä juosta kans sinne. Minä näenkin, jos otetaan pikkasen pakkia, niin pääsisin siihen. Voisin korjata myös. Näyttää siltä, että sinulla on jakoavain. Joo, no worries. Pistä squadille. Oho. Mistä tää sanoo? Kiitos. Se oli aika hyvä ampuja. Ajaa. Joko kaduttaa? Vähän se. Sehän kun se on tämmössä ohiajossa tappu pari tyyppiä. Tässä on tässä on aika paljon prukkaa. Moi, lääkäri. No, lukko iskee vähän se. Oi. Omia vastassa. Tuossa ikkunassa on välillä turretti. Sitä pystyy ilmeisesti ampumaan. Joo. Joka on vähän notkuu. Tuolla juoksee. Samoin kuin tässä rakennuksen päällä. Wow! Niin näköjään oli. Sain toisen, siinä on vielä toinen. Ai niin tossa. Joo, tossa ihan päädyssä. No perse. Yes. Sain sen. Mennään korjaan. Eikä tarvii. Äskenkään korjannut tämmösiä. Aina vaan vähän rauhoittuu ja mennään ampumaan kauemmas. Käyhän se niinkin. Enemmän actionia. Siellä oli joku tyyppi äsken. Joo, tuolla edellä. Joo, se kurkkas sieltä. Aha, käs sille tuli. Minut ainakin ampui äsken alas semmoisella desimaattorilla, mikä on vissiin tehokkain sinkopelissä. Ja niillä voi olla sitten niitäkin. Nä helvettiä, kuka siinä puskee meitä? En saa minkään näköisiä kulmia. Helvetin runkkari. Mä tuun tän taaksen kans näin. Se on pakku. Mister pakku. Peks. Joku ampuu tuolla Daltonilla tuo. Ai. Siinä on taas tässä päädyssä. Panokset loppu ikävästi. On täällä suntikka. Ajappa tästä ohitte. Shoot the fuckers! Ei siinä oo. That's unfortunate. Ai, SCU tippuu. Siellä ei varmaan paljon enää porukkaa ookka. Onko täällä missäs siis? En mä voi sit zoomata karttaa. Katsotaanpas, missä se olisi se. Onks täällä? Onks se tuo se ainoa tokkaisa? Tuolla näkyy jo kaukaisuudessa. Panokset täynnä ja kaikki.
Olen täynnä. Joo, samoin mulle tuli kanssa. Se on ikävä tuolla äsken pyöriä, kun pystyn kahdella maatykillä ampumaan siihen, niin siellä mennessä lähtee henki. Tosi emme kyllä korjannut kertaakaan, mutta se ei varmaan vähennä sitä hengen lähyt. Aha. Mennään sinne. Ui vitsi, sä olis varmaan osunutkin siis. Moi, mulla on FPC. Mitäs sulla on? Ei tää olla tuo röllykkä ihan mikään erikoispyssy. Niin. Tough luck. Onks sulla siinä night visioni vai mikä sulla onkin? On, tuolla menee yksi mies. Meidän takana. Back once again. Joo, se karkas se toinen tyyppi tonne. Siellä on toinenkin, Maxi. Ui, mä tapoin sen! Hei, siellä on tankki. Aha. Takaa ampuu. Mistä takaa? Meidän vieressä. Minä en näe kyllä nyt yhtään mitään. Tossa. Ai, tuu. Me korjaan. Pikkasen nuo GPU-partikkelit välillä niinku pukaa. Tosissaan, että generoijaako niitä? No joo! Hei, nyt tulee jostain osuma. Jostakin tulee kyllä. Lähetä. Näkyy. Joo, ne kai ampui sieltä tukikohdasta, kun oltiin tuossa risteyksessä. Siis, tossa on toi vitsin torni meidän vasemmalla puolella, niin kuin mistä ne pystyy ampumaan meitä täysin. Ai siis tää meidän torni? Eikö ei se on meidän torni? Se on vihollisen torni. Päästä hyökkää siihen ennen tätä Tavritsin saamista. Au! Eikö tuossa, heavy tankki. Sillä saattaa olla. Ja sit sillä niin on tuo heavy pyssy. Jääpä korjaile. No perkele. Ammu. No kun jätit sen lataamattomana, kato tuon tykin vielä siihen. Se rupes lataamaan ensimmäisenä. Ai sitä F1 asetta. Niin.